Aha. Vuosi 2010, Muun TV, todista! Sana. I can't feel no better. Pornoa, törkyä, silvottuja munia, Maria Ville katso törkeitä kuvia, Raana Taija, törkyä saastaa, videoita, jotka sielua raastaa. Aha. Tiistaihin kun valvoa jaksaa, dokaa villisenä säästölle maksaa gamerissa. A Green Day Rock Band, miksi kerron tämän, koska Mike is in my hand. Takaisin kellariin keskiviikkona, olin vierana jotain tautista, bändin nimi Santa Cruzzi. Kato täältä luoti antaa utsi. Kädet ilmaan, juu, yöruoassa, kuu, kannisille ja ihon alle rasvaa, juho rulaa ja parta kasvaa. I can't feel no better. Mikki Rainelle, freestyle vuoro. Tää iskee kun lapsi kuoro. Perjantaina meillä juontaa Tepa vitu Jepa, vähän niinku Stepa. Päkkärillä vieran Super Christi, se on aika nice, vähän niinku Ice-T. Hei jii, mä huomaan että sä lespaat Stevie Wonder niinku, tiiätsä, respaa. Ja sitten palautteisiin. Palautteita on tullut ihan mukavasti, niitä saa edelleen lähettää osoitteeseen palaute@muuntv.fi. Kaikenlaiset ehdotukset otetaan huomioon, etenkin hyvät, kuten seuraavanlaiset. Bruce on lähettänyt seuraavanlaisen mailin otsikolla moi. Olisi mahtavaa saada vähän roller-derbyä teidän ohjelmistoon. Mikä sen hienompaa, kun naiset rökittää toisiaan rullaluistimet jaloissaan. Suvilahdessa joka sunnuntaisin ainakin jotain meininkiä löytyy. No varmasti meininkiä, jossa naiset hakkaa toisiaan, löytyy myös Itä-Helsingin suuntaan enemmänkin, mutta erittäin hyvä palaute. Jos sieltä nyt joku Suvilahden roller-derby-seurasta katsoo, ottakaa meihin yhteyttä vaikka palaute@muuntv.fi osoitteeseen, niin jonkinnäköistä spesiaalia olisi mahdollisuus varmasti tehdä. Tämä on mielenkiintoinen aihe, hyvä idea, ja tää laittoi ajatukset pyörimään erittäin hyvin. Ja ruvettiin hahmottelemaan vähän muitakin ideoita, että jotain mutapainen ympärillä olisi kiva kehitellä, että niin, jos etenkin naisten mutapaini, että jos siellä nyt on naisia, jotka haluaa tulla painimaan ja ottamaan ihan turpaa luvan kanssa, niin ottakaa meihin yhteyttä ja katsellaan mitä saadaan aikaan. Niin. Joo, mutta esimerkillinen palaute oli Bruceilta, että paljon sinne kiitoksia hänelle. Raine taustalla. Toinen palaute. Otsikolla Hyvä idis, nimimerkki Jalja Suklaatehdas kirjoittaa. Juhon idea Kännit pimeässä ohjelmasta toteutukseen. Muun TV kaipaa hieman päihdekulttuuria edustavaa ohjelmaa. Vaikka olen sitä mieltä, että olen ollut liian usein humalassa kameran edessä Muun TV:llä, niin mä ymmärrän kyllä, että sitä halutaan enemmän, koska melko kuivin suin muut aina tuntuu olevan. Mutta ei se mitään. Juhon ideat on nyt sellaisia, että se heittelee niitä joka päivä jokaiseen suuntaan ja nappaa niistä sitten joku kiinni jotain, niin en tiedä onko ne mitään toteutumiskelpoisia, mutta me jutellaan Juhon kanssa ja katsotaan mitä hän tällä tarkoitti, saako sitä jotain kehitettyä, en tiedä sen enempää. Juho on Juho ja hauska mies onkin, niin ei mun vittu. Aivan sama. Katsellaan mitä me jutellaan Juhon kanssa ja minne tää menee. Mutta nyt tää oli tässä. Raine, haluatko sä vielä sanoa jotain? No, mä voin heittää ihan tälleen riimiä kapella, että meillä on paljon ohjelmia mitä ensi viikolla chiikaa, joten tsekkaa enemmän kuin vedät piripäissä stiikaa. Sana pidetään aitona. Joo!